Tässä puhuttiin. Hän teki leikkiä. Mulla on 5 vapaita. Tuo keskiviikko. Niin. Jep. Monelta tuut sinne. Keskiviikkona illassa. Monelta. 14. Kello 14. Sitä. Hai. Joo. Puhutko ruotsia? Puhu. Mamma on svenski. Ja sisko on ruotsia kanssa. Okei. Joo. Haluatko opeta mulle? Joskus taas. Opeta minua. Entäs kukka? Blomma. Tämä? Blomma. Blomma. Joo. Flowers on blomma. Joo. Okei. Mitä muuta? Entäs leipä? Bröd. Bröd. Englanniksi on bread. Bröd. Okei. Mitä muuta? Katta on kissa. Kissa. Kisa. Cat on kisa. Kisa. Joo, Tagalog ja pusa. Joo. Mitäs ruotsi? Kat. Cat. Sama kuin englannin kieli. Okei, hyvä. Hyvä tietää. Entäs koira? Dog. Hund. Hund. Hood. Joo. Ja Sitten englanniksi on dog. Joo. Bloom.